Terve, on Tomi Salesvuo. Morjesta, mä oon Toivosen Jarkkis. Ja mukavaa, että oot lähtenyt mukaan Funk-komppauksen peruskurssille. Meillä on tarkoitus esitellä teille meille rakkaan tyylilain funk-musiikin erilaisia alatyylejä, erilaisia tempoja, erilaisia komppeja, nimenomaan basson ja rummun näiden instrumenttien näkökulmasta. Ja ollaan valmisteltu matskua, joka niin kuin sopii sekä vasta-alkajalle osa, ja sitten osa sopii myös vähän edistyneemmillä, että lähde rohkeasti mukaan ja yritetään vähän raottaa funkin saloja. Tästä tulee play materiaalia jota pääset soittaa joko Jarkiksen bassokomppien kanssa rumpalina, tai sitten jos olet basisti, niin pääset komppailemaan meikäläisen rumpukomppeja. Siellä on vähän klassikoilta haistahtavia näytteitä sekä meidän oman yhteisen bändin, East Funk Attackin, tuotantoon. Että toivottavasti maistuu. Ei muuta kuin let's funk! Let's funk!